Tervetuloa uuden Varsin pariin. Liigaviisas tällä hetkellä viettää aikaansa Espanjan Madridin lämmönnällä. Toivottavasti siellä ei ole vielä kultajuhlat menossa, vaikka vähän se siltä näyttääkin. Mutta meillä on tänään, niin kuin viime jaksossa luvattiin, Barcelona Special -jakso, jos käydään läpi vähän kautta. Mutta ennen kuin mennään noihin topikkeihin, niin meillä on täällä vieras, joten tervetuloa Janne Niemenmaa. Kiitoksia, kiitoksia. Mukava päästä. Tätä ollaan odotettu, että pääsen mukaan jauhaa Barcelonasta, niin mukava olla messissä. Siinä on ihan suomen räppärillä Nebilon biisi, Kuka vittu sä oot, niin kerropahan nyt vähän meidän kuuntelijoille, että kuka vittu sä oot. Joo, mä kerroin kuka vittu mä oon, eli Janne Niemenmaa ja 28-vuotias mies Helsingistä, ja futista pelannut oikeastaan koko elämäni aina tuolta 5-vuotiaasta saakka, ja Barcelonaa seurannut sitten ehkä 8-vuotiaasta saakka ja niin kuin kunnolla sitten, kun oikeasti rupesi futiksesta älyä jotain, eli 13-14-vuotiaasta. Ja Barcelona kannettaminen alkoi sitten siitä, että isovanhemmat toi ihan aidon Ronaldinho-setin Camp Noulta, ja sen jälkeen sitten ihastuin. Eli en ole näitä niin sanottuja Messi-glory-huntereita, niin kuin joka toinen Barcelona-fani nykyään, mutta toki nykyään se lempipelaaja silti on. Joo, kyllä se niin kuin, mäkin olen TikTokissa aika paljon saanut kuulla, että mä glory-hunter. Kyllä mä sanoin, että jos tässä on niin kuin nämä viimeiset viisi vuotta kannustanut Barsaajan glory-hunter, niin sitten glory-hunter-termi on kokenut jonkunnäköisen inflaation. Mutta mitä muuta? Sä pelaat itse Fudista, on kuullut, että susta käytetään myös lempinimeä Ilari Mettelän imuri, niin mihin tämä perustuu? Joo, no mähän on siis tämä jo monessakin jaksossa tituleerattu Ilari Mettelän imuri, eli pelaan siis futista ja maalivahtina itse nelosdivarissa Vetelen viikkareiden kanssa, ja olin sitten tuossa yhdessä matsissa vähän jeesaamassa kaveriporukkaa, mikä sitten sattuu sitten pelaa tämmöisen hyväntekeväisyysottelu sitten Gilla FC:tä vastaan, ja Mettelä sitten oli kentän paras pelaaja, ei sille mahan mittaan, ja teki sitten 3 nuottaa selkäni taakse. Just näin. Ja sitten sellainen myös juttu, me ollaan jonkun verran mainostettu podissa sitä, että Varssi lähtee rankkareiden MM-kilpailuun, niin ehkä me tässä kohtaa voidaan vahvistaa se, että teikäläinen on meidän joukkueen ensimmäinen vahvistus. Et kylläkään pääse tolppien väliin, mutta mä oon nähnyt, että sun oikea jalka futaa sen verran hyvin, että kyllä se sinne 11 metriä sut mielellä otetaan messi. Joo, kyllä. Ja rekordi rankkareissa on aika vakuuttavaa, että isoihin maaleihin vetäessä, niin mulla on uraltani sitten ehkä yksi missattu pilkku. Et ihan hyvä prosentti. Ja olen siis vetänyt niitä enemmän kuin yhden. Että Ja nyt ei puhuta jenkkifudismaaleista, vaan puhutaan ihan jalkapallomaaleista. Ihan normaaleista fudismaaleista, kyllä. No niin, eli siellä on meidän tuttu tunnari pauhannut muutama 10 sekuntia, ja jos me lähdetään vähän miettimään tätä kautta. Edellinen kausi oli hyvä, varsin se päätyi La Ligan voittoon, ja silloin ajateltiin, että tämä nykyinen kausi tulee varmasti ole paljon parempi, ja Champions Leagueassa mentiin pidemmälle, loppui ikävästi, La Liga on ollut aika vaikea. Miten sä näet, että minkä takia ollaan tässä tilanteessa nyt, että Xavi on ollut irtisanoma sittensä ja sitten jääkin, ja sitten taas toisaalta se, että minkä takia Barça ei sun mielestä pystynyt maksimoimaan sitä, voisi sanoa ehkä potentiaalia, mikä oli viime kaudella, ja sitten tavallaan tällä kaudella se on vähän niin kuin valunut käsiin. No joo, ihan oikeassa oot, että potentiaalihan siis ennen kautta oli ihan valtavasti, ja kyllä omatkin odotukset lähti siitä, että vähintään La Liga-mestaruutta lähdetään uusimaan. Ja sitten kun usealla arvonnoissa kävi kerrankin niin kuin hyvät ja tuli tosi helppo lohko, niin sitten ne odotukset myös heti rupesi kasvaa myös niin kuin Euroopan kentillä. Syitä, miksi mun mielestä tämä kausi nyt sitten meni kun meni, on monia, ja toki ehkä se räikein kuitenkin on ne loukkaantumiset. Et meillä oli niin kuin vaihtuvuus avarissa oli ihan liian suurta. Tuntui, että joka kerta kun avauskokoonpanoa katto, niin siellä oli aina niin kuin vähän eri nimet, varsinkin puolustuksessa. Et sitä ei saatu niin kuin sementoitua, kun vertaa sitten taas viime kauteen, milloin me oltiin tyyliin Euroopan paras puolustamisessa. Niin
siitä mun näkemys on se, että ei ollut sitä samaa niin kuin back fouria, mikä silloin oli, ja se vaihtuvuus oli liian suurta. Tuo on hyvä pointti, ja niin kuin mä näin jonkun statsin, että Barcelona on ollut, oliko Euroopan tai La Ligan eniten keskikenttävariaatioita koko kauden aikana. Tarkoittaa sitä, että ehkä ideaali avauskokoonpano tai keskikenttä olisi se, että siellä on joko neljä, niin siellä on Gundo, Frenkie, Gavi ja Pedri, tai sitten siellä on joku formaatio noista kolmesta muodosta, mutta sitten se ei ole ihan hirveän montaa kertaa tällä kaudella niin kun, sitä ei ole pystytty toteuttamaan. Mutta miten sitten, niin mä näen ehkä yhdeksi suurimmaksi syyksi sen, että Busquets lähti, ja tavallaan niin kun Busquets itse pelaajanahan alkoi Euroopan kentillä, jos ei voi sanoa tulla tiensä päähän, mutta sanotaan näin, että huippumatseissa näki, että Busquets alkaa tulee ikä vastaan. Mutta kuitenkin se sen pelin lukutaito on edelleenkin ihan äärettömän hyvää. Niin, onko sun mielestä se niin kun ongelmallinen, että se keskikenttä, Barsalle ei ole ollut kunnon keskikentän pohjaa tällä kaudella, niin miten sä näet, että se on vaikuttanut niin kuin sen puolustuslinjan ja keskikentän, kun niin kuin sanoit, viime kaudella meni vähiten maaleja taakse, ja nyt tuntuu, että varsinkin ennen joulua ja jouluaikaan, niin se oli joku 3-4 maalia per peli, mitä meni omaa päähän. Joo, just näin, eli tähän väliin pakko todeta se, että yksi aliarvostetuimmista pelaajista koko niin kuin futishistoriassa Sergio Busquets, ja oikeastaan vaikka viime kaudella oli niitä tilanteita, että miettii, että mitä helvettiä sä teet, että miksi et sä kerkeet tohonkaan, niin tavallaan se oli kuitenkin se koko pelin moottori ollut jo niin kuin vuosikymmenen Barcelonassa, niin sen poistuminen jätti isomman loven kuin mitä osas edes niin kuin ymmärtää. Että joo, siihen haikittiin sitten toinen oma junnu sit takas Romeu, siitä on meemejä nyt olemassa, että prime Romeu oli silloin pre-seasonilla ja pelaskin tosi hyvin silloin, ja odotukset oli kovat, mutta sitten kun kausi alkoi, niin ei pystynyt sitten lähellekään täyttämään niitä saappaita, että se oli kyllä iso menetys, kun menetettiin Busquets. Niin, tavallaan se on mun mielestä aika hassu, että oikeasti se pelasi aika hyvin se Romeu silloin pre-seasonilla. Okei, pre-season-matsit on pre-season-matsit, ei niille kannata ihan hirveästi silleen niin kuin etukäteen arvoa laittaa, mutta se kuitenkin näytti hyvältä. Ja sitten kun mentiin kauteen, niin eikö se taisi olla just joku Napoli-peli, niin kun se heitetään pakosta loppuminuutin sisään ja se antaa aivan kammopasseja niin kuin omalla 16 sisällä vastustaa. Johetaan peli 2-1, se oli pakko laittaa niin kuin sisään, kun ei ollut ketään muutakaan. Ja siinä kyllä pari kertaa, kun peli katteli himassa, niin tyke kyllä lähti nousuun, kun silloin oli pallo. Ja meinas siis niin kuin ihan itse ryssiä koko ottelusarjan meille. Onneksi ei ryssy. Oh. Ja ehkä se on mun mielestä niin kuin se, että okei, ei voi laittaa, että yhden paikan pelaaja on niin kuin vastuu siitä, että koko Barsan kausi on ollut niin kuin huono. Mun mielestä se on ollut huono, jos miettii, kyllä, että sä et voita yhtään pokaalia. Okei, tsemppäris, no en usko, että olisi voittanut tsemppäriä, mutta varmasti olisi voinut mennä pidemmälle, mutta sitten jos me mietitään Xavia, niin onko sun mielestä se peli kehittynyt sillä lailla, kun sä odotit 3 vuoden aikana? Se tuli ekaksi sille puolikki, tuli kesken kauden Koemanin tilalle, heti ekalla kokonaisella kaudella voitti La Ligan, ja sitten nyt tämä kausi on ollut mitä on ollut. Niin onko sun mielestä itse Barsan peli kehittynyt odotetun lailla, vai onko se sun mielestä niin kuin junnannut paikoillaan? No mun mielestä peli junnannut paikallaan niin kuin taktisesta näkökulmasta katsottuna, että Xavi ei ole vielä saanut sitä niin kuin rullaamaan niin hyvin kuin mä odotin sen lupaavan ja hienon viime kauden jälkeen, että se lähtisi nyt niin kuin käyntiin, mutta mikä siinä on sitten taas vastapainona on just se, että kun sitä vaihtuvuutta on niin paljon koko ajan ja pelaajat vaihtuu niin kuin meidän avarissa niin paljon, niin se on vaikea saada semmoista tiettyä pelirytmiä silloin siihen. Meillä on niin paljon sitä vaihtuvuutta. Mutta ei senkään taakse saa kokonaan mennä. Että mä oon tosi tyytyväinen nyt, että Xavi jatkaa. Se oli mun mielestä täysin oikea päätös. Mutta myöskin tässä haiskahtaa hyvin vahvasti siltä, että Xavi vetää ensi kauden. Se menee miten menee.
ja sitten niin kuin koko rahalla yritetään saada Jürgen Klopp. Joo, mä oon samaa mieltä siinä, että toki jos Xavi Treble vetää ensi kaudella, niin sit voi olla eri asia, mutta mä uskon, että näin muuten, niin siellä ollaan Kloppin tai Artetan tai jonkun muun ison nimen perässä. Mutta täytyy sanoa, että se ehkä mikä Barcelona on ongelmainen, on se taloustilanne, ja Xavi ei varmasti, okei, sinne on ostettu hyviä pelaajia mun mielestä, tähän kauteen kun lähdettiin, niin mä ajattelin, että okei, että siellä on Felix ja Cancelo tulee sisään, niin tavallaan mä ajattelin niin, ja niin kuin mä oon sanonut miljoona kertaa, mä en foodiksessa taktisessa mielessä niin paljon ymmärrä, mutta mä ajattelin, että okei, että nämä antaa ne mahdollisuudet, mutta sitten kun me ollaan nähty, niin ei se Cancelo mun mielestä kussu nyt kaksi tärkeät peliä PSG-matsissa ja viimeisessä klassikossa ja Felix, niin on erittäin alahtevalla, vaan se välissä näyttää niin kuin maailman parhaat pelaajat ja välissä näyttää maailman paskimmalta pelaajalta, että Xavi on saanut erittäin hyviä pelaajia, ja se ei ole syy se, että se ei menesty, mutta myöskään hän ei ole saanut niitä palikoita, mitä se on halunnut saada. Jos me nyt vietetään vaikka mitä Pep saa Cityssä tai Arteta on saanut Arsenaalissa, okei, operoi vähän eri budjeteilla, mutta kuitenkin kun ne ostaa pelaajia, kun ne hankkii pelaajia, niin ne tulee juurikin siihen tarpeeseen, mitä heillä on. Varsalla, niin okei, hankitaan keskikentä pohjaan, niin sinne tulee Romeo 5 miljoonaa sisään, ja se taisi olla ainoa siirtosumma, mitä Barca käytti viime kesänä, koska Gundogan, Cancelo, Felix tuli joko lainoilta ilmaisilla siirroon, niin se kertoo mun mielestä aika hyvin, mutta mä oon kyllä ihan samaa mieltä sunkaan siinä, että se peli ei oo kehittynyt sillä lailla. Sitten taas, jos mietitään, niin okei, Xavi ilmoitti tammikuussa, että hän lähtee, niin sitten yhtäkkiä se jengi sai hirveän boostin ja pelasi oikeasti todella hyvin. Mut tosta jengistä mun mielestä näkyy edelleen sellainen, voisi sanoa ehkä jopa junnumaisuus, että siellä on niinku nuoret, kokemattomat pelaajat on sellaisissa tilanteissa. Nyt otetaan vaikka Araujo. Mun mielestä erittäin hyvä puolustaja. Siis sanotaan, että menee helposti mun mielestä top 10. Ellei jopa top 5, ne ei ehkä top 5 vielä, mutta sanotaan, että top 10 maailmassa. Se tekee sellaisia pelin lukuvirheitä, jos nyt vaikka mietitään tämä PSG-matsi, että kokenut pelaaja ei välttämättä tekisi tuollaista. Kokenut pelaaja osaisi lukea, että okei, annetaan heille vaikka tästä nyt PSG-peliä, tästä tilanteesta noille maali, me silti pystytään tulla vielä takaisin. Et siellä on niin kuin, ei se, vaikka se on mun mielestä siistiä, että siellä on Lamine ja Kubarsi pelaa noin nuoriin, mutta ei se ideaalitilanne ole, että sulla on 16-vuotiaat liidaa puolustus tai liidaa hyökkäystä. Se ei vaan niin kuin pidemmän päälle se voi ehkä olla kannattavaa, mutta tällä hetkellä niin pitää myös siinä mielessä olla Barca-fania armollinen ja ymmärtää, että tämä ei ole ideaalitilanne. Joo, just näin, ihan samaa mieltä, hyviä pointteja. Mutta kuten sanottua, niin pojat koko ajan kehittyy ja saa ikävuosia lisää, mikä on tosi tärkeää tuossa, että tässä nyt vaan pitää jaksaa olla kärsivällinen Barca-fanina. Et siitä ei pääse nyt niinku mihinkään, että taloustilanne on mitä on, sille ei vahan mitään, ja se on ikävä asia, mutta pitää vaan jaksaa uskoa siihen, että toi niinku meidän Lamasia jatkaa hyvää pelaajapolkua, ja me saadaan sieltä tämmöisiä ukkoja kuin Kubarsi ja Jamal myös jatkossa. Ja tuohon Araujoon liittyen, niin mä oon siitä tavallaan samaa mieltä, että sille tulee niitä tiettyjä oho-hetkiä vielä joskus. Mutta siinäkin pelaessa niin kuin vertaa siihen, kun se aloitti silloin Koomanin alaisuudessa, niin se niin kuin ihan yö ja päivää siitä. Se kehitys on ollut ihan valtavaa, ja ei se ihan niin kuin syyttä suottaa tuolla Bayernin ja Manun ostolistoilla kesällä. Toki Manun ostolistalle pääsee aika helposti, mutta... No se on kyllä totta, ja sinne ei kyllä kannata kenenkään mennä, jos haluaa voittaa tai jotain, niin sinne ei kannata mennä. Mut pakko oli heittää pikku kuitti sinne liigaviisaan suuntaan, mutta siis kaiken kaikkiaan niin mun mielestä huono kausi. Jos mietitään nyt joukkoena, mennään kohta pelaajia, annetaan kaikille pelaajille arvosanat kaudesta, mutta joukkoina, niin minkä arvosana sä antaisit jengille? Kyllä sinne 6 ja 7 väliin menee 6,5. Joo, mä heittäisin kanssa. Jos mennään kouluarvosanoissa 4-10, niin 6,5 on se, minkä mä tästä kaudesta antaisin. Tämppärissä, kun oltaisiin menty pidemmälle, se olisi nostanut kyllä niitä osakkeita aika ropistekin jo. Pelkästään, että oltaisiin PSG tiputettu, mutta tämmöinen ikävä peli tämä jalkapallo, että yksi
yksi tilanne voi romuttaa kokonaisen kauden, niin se on vähän valitettavaa, mutta 6,5. Se on aika brutaali. Mä oon samaa mieltä, 6,5. Miettii vaikka minkälaista niin kuin tervajuontia se Champerin group stagein loppu oli, kun jotain Pilseni vastaan päätä. Hävisikö Barsa vielä? Muistaakseni hävittiin 3-2 loppuilla, kun se piti sitten vielä jännittää jotain. Lohkon Porton peliä, että voittaako tarpeeksi monella maalla, että voittaako mistä lohkoa. Joo, just näin. Se niin kuin kaiken kaikkiaan niin on ollut kyllä tuskainen kausi. Kyllä. Mitä? Eihän toi nyt rike ollut. Tuomarihan on täys varssi. Mut niin kuin puhuttiin, joukkoille annettu arvosana kokonaisuudessaan 6,5. Tehäs niin, että mä sanon täältä pelaajan nimen, anna se arvosana ja kaksi pienet perustelut, ja mä teen sit samaa, ja katsotaan kuinka kaukana me ollaan toisistaan. Aloitetaan maalivahdesta. Mark-André ter Stegen. Joo, no tätä pyörittelin itse asiassa hetken aikaa, kun itsekin veskarina on, ja niin kun symppaa sen takia aina niin kuin veskareita, että vaikka joskus niin kuin jotain mokia sattuu ja näin, mutta ilman Matsille kuitenkin vielä niin kuin kasin annan tästä kaudesta. Että vaikka oli tuossa loukkaantuneena ja ei ole ollut ihan se sama Mats, mitä ollaan nähty niin kuin, ja totuttu viime kausina, niin ei siellä kuitenkaan hirveän räikeitä. Okei, joo, se ekan klassikon Bellinghamin maali, se meni hänelle helposti ja sitten se PSG-peli siellä Pariisissa, niin sujahti kyllä se Vitinjan sitten 2-1 maalikin vähän helposti. Mutta kokonaisuutena kuitenkin niin Mats on ollut, että ei me siihen Matsiin me ei olla kaaduttu, sanotaan näin. Mä oon vähän kriittisempi, mä annan Matsille 7, juurikin sen takia, että mitään katastrofaalisia suorituksia lukuun vaikka viikonlopun Valencia-pelin chippiyritys, mutta noit nyt tulee kaikille pallollisille veskareille aina silloin ja tällöin, mutta mun mielestä matsin ongelma alkaa olemaan ehkä enemmänkin se, että se on liian staattinen. Sille menee niitä maaleja, että tavallaan se jähmettyy siinä maalilla, kun pallo menee. Mä en tiedä, onko se sitten niin, että se ei lue sitä tilannetta oikein, että se ajattelee, että se menee ohi, tai se ajattelee, että sitä ei saa, mutta mun mielestä ongelma on se, että se ei edes yritä tällä hetkellä. Jos miettii 5 vuotta taaksepäin, niin se olisi yrittänyt niihin. Ehkä se olisi saanut jonkun kiinni, ehkä se ei olisi saanut yhtään niistä kiinni, mutta anyways, se mun mielestä niin kun, se on liian staattinen tällä hetkellä, ja silloin kun pelataan isoja pelejä, pelataan tsemppäreiden niin kuin puoliväliäriä, pelataan klassikoja, niin silloin sun pitää ottaa niitä haamutarjontoja, jos sä haluat voittaa matseja. Ja sille tulee niitä, se ei ota niitä tärkeissä mun mielestä niin kuin tilanteessa. Ja sen takia mun mielestä 7 on oikea arvosana miehelle. Ihan hyvät perustelut kyllä, että allekirjoitan kyllä noi, että se on vähän jotenkin muuttunut liikaa semmoiseksi futsal-veskarin oloseksi. Futsalissa monesti just niin kuin se torjuntatyyli on hyvin staattista ja niin kuin oletetaan, että se pallo enemmän niin kuin osuu suhun kuin että sä niin kuin itse asiassa teet sen torjuntaliikkeen, että sä torjut sen. Mutta se on kun katsoo muitakin noita Saksan veskareita, niin ne on hyvin samantyylisiä. Neuerilla on samaa semmoista niin kuin tiettyä staattisuutta siinä torjuntatyylissä. Muun muassa Kevin Trapp tekee samaa. Se varmasti sieltä niin kuin kumpuaa se staattisuus. Hyvin mahdollista. Mites sitten, vähän ehkä jopa liiankin iso rooli joutunut Iñaki Peña, Lamasia kasvatti. Joutui tuossa Ter Stegen kun loukkaantui, niin joutui ottaa aika iso rooli. Ja minkäs arvosano sä heität Peñalle? Joo, Peña oli kovaa paikkaa joutui ja valitettavasti ei sitten suoriutunut ihan niin kuin oltaisiin ehkä toivottu, ja 6 mä annoin nyt Peñalle tästä kaudesta sitten arvosanaksi, ja mun mielestä tuli semmoisia virheitä, mistä just näkyi se, että vielä ei todellakaan ole valmis veskari, ja esimerkiksi silloin kun pelas Galatasarayn riveissä meitä vastaan, niin näytti ihan erilaiselta veskarilta. Että paineet oli varmaan vielä nuorelle pojalle kuitenkin sen verran kovat, että ei suoriutunut ihan niin kuin oltaisiin ehkä toivottu. Joo, mä annan kanssa 6, en perustele, tai ei tarvii hirveän pitkiä perustella, mutta jos miettii vaikka miten Lunin on vetänyt koko kauden rellus, tullut Kurtua loukkaantuu, Lunin on pelannut erittäin hyvin koko kauden. Champeris niinku kantanut ja okei, meni yksi Bernardo Silva vähän helppo vaparimaali niinku selän taakse, mutta
koko siitä itsensä, niin mulla tulee Penialta yksi hyvä peli mieleen, se oli se Atleti vastaan, missä se otti loppuhetkellä muutama huippupelastuksen, mutta muuten niin aika hiljaiseksi jäi. Kyllä. Mennään tuota puolustuslinjaa, mulla on tässä lista ja tota, niinkin ihana pelaaja kuin Marcos Alonso. Yes. No ei kyllä ihan hirveästi tässä just tatsoja katsella, niin 253 minuuttia on tällä kaudella pelannut La Ligassa, tai Mestariliigassa ollenkaan. No on sielläkin 140 minuuttia, mutta tota, eipä sitten kutosta korkeampaa voi oikein antaa herralle, että ei ole vaikuttanut siis käytännössä koko kaudella Barcelonan pelaamiseen millään tavalla. Joo, ollut paljon loukkaantuneena, mutta mä heitän femma sen takia, että joka kerta kun Marcos Alonso tulee kehiin, niin Barsan peli käytännössä pysähtyy. Se ei pysty tuottaa ylöspäin yhtään mitään. Alaspäin se nyt jotenkin sujuu, mutta jos miettii, että Barsalla niin laitapakit aika niin kuin avainrooli siitä, miten peli avataan ja miten peli viedään ylöspäin, niin Marcos Alonsolle annetaan femma. Sitten! Vähän äsken puhuttiinkin Ronald Araujosta. Joo, seiska. Ihan solid seiska mun mielestä on tämä kausi Araujolla, että ei ole ollut se sama pelaaja, mitä oli vielä niin kuin viime kaudella. Että ne pari isot mokat nyt sitä arvosanaa valitettavasti vie alaspäin. Muuten siis tosi solidia puolustamista on, niin kuin en missään nimessä lähtisi niin kuin myymään kesällä kaveria pois. Mutta tota, pari tosi fataalia virhettä tällä kaudella. Ne kyllä niin kuin söi mieltä. Mä annan 8. Mä oon vähän anteliampi kuin äijä. Sanotaan näin, että jos ilman noita pari virhettä, niin mun mielestä sen kausi olisi ollut 9.5 lähellä. Se, miten vaikka niin kuin se puolusti Bappea vastaan siinä ekassa pelissä, miten se puolusti Bappea vastaan siinä tokassa pelissä ennen korttiinsa, niin toi on se Araujo, minkä takia siitä ajatellaan, että se on yksi maailman parhaita toppareita. Ja mä annan 8 sen takia, koska mun mielestä ne niin kuin crucial virheet tiputtaa sitä niin paljon. Onpa hirveätä, kun tulee tästä englantia, mutta tällaista tämä nyt. Niin, sen haluan vielä lisätä, että kuitenkin 2. Eikö se saanut, saiko se punaisen siellä Supercupin pelissä, kun se aiheutti, ei tarvitse punaista siitä saada, kun se ei, aiheutti sen pilkun, mistä sitten Real meni sinne 3-1 johtoon siitä, että tavallaan noi virheet on kuitenkin, niin kun miettii pokaalimahdollisuuksia, niin vaikuttanut aika merkittävästi, niin sen takia on itse sen verran kriittinen. Alejandro Balde. Loukkaantumisista kärsinyt. Milloin se kausi loppui? No on täällä kuitenkin niin kuin 18 matsia pelattuna ja 1381 minuuttia La Ligassa. Et se on sitten loppunut siinä vuoden vaihteen pianoilla suurin piirtein. Että siihen asti ihan ok. Et 7 mä annoin Baldelle kanssa. Et se vähän säheltä. Se on vähän semmoinen niin kuin säheltäjä ja niin kuin semmoinen niin kuin ikiliikkuja tyyppinen pelaaja, mutta jos se saa vähän niin kuin sitä tavallaan kokemusta ja lisää järkeä päähän, niin siitä voi oikeasti tulla vielä niin kuin ihan top laitapakki. Samaa mieltä, se ei päässyt ihan sille edellisen kauden tasolle, jolloin se tavallaan niin kuin murtautui tuohon miehestöön. Et makan sana, annan 7. Siinä on Valdessa on paljon samaa kuin Alphonso Davies mielestäni, ja sillä on chanssit päästä niin kuin samalle levelille, mutta niin kuin puhuttiin, nuoria ei ole kyseessä, ja pitää ottaa ne viimeiset stepit, et tavallaan, mutta Valdessa on tosi paljon potentiaalia. Kyllä. João Cancelo. Joo, no ehdottomasti ihan ensiksi sanoin, että pitäisin kaverin myös ensi kaudelle, hankkisin pysyvällä siirrolla, jos vaan taloustilanne antaa periksi, ja mä annan Cancelolle 8 tästä kaudesta, että ollut laadukas laitapakki ja kompensoinut kyllä mun mielestä siellä hyökkäyspäässä niitä puutteita, mitä sitten saattaa aina välillä syntyä sitten omassa päässä. Et hyvin semmoinen moderni laitapakki ja hyvin Barsan näköinen ja tyylinen laitapakki, eli ehdottomasti pitäisin myös tämän kauden jälkeen. Joo, mä annan 7.5 sen takia, että noin kokenut pelaaja tekee, sanotaan näin, että sellaisia virheitä, mitä niin kuin Balden ikäisten pelaajien pitäisi tehdä. Että jos sä oot 29-vuotias taitaa olla, niin sanon viime jaksossa, että ei voi vaan voi tehdä tollaisia merkkausvirheitä. Et mä ymmärrän sen, että sun avut on enemmän kuin ylöspäin, mutta mun mielestä se kertoo jostain niin kuin pelilukutaidon puutteesta se, että sä et osaa esimerkiksi katsoa, että ketä pelaajia tulee toisesta alosta hyökkäykseen ja sä et merkkaa niitä. Ja nyt PSG vastaan Dembele taisi tehdä siitä, että se pääsi Valden takaa ja nyt olisiko ollut Vasquez pääsi
vai tota, klassikossa, joka sitten nämä olisivat samanlaisessa tilanteessa. Mun mielestä noin korjataan sen verran, että siis kanselon takaa, ei valten takaa. Niin, kanselon takaa juuri näin. Ei vaan voi antaa tuollaisia. Se alku oli hyvä. Toki se on joutunut pelaamaan vähän väärällä puolella loukkaantumisten takia, kun ei pysty vasemmalle laittaa, kun se on jo pakotettu oikealle, mutta siltikään, sama mitä sanoit, että kyllä mä pitäisin sen jengissä, mutta no, en tiedä, kyllä se niinku vaatii, mutta en mä tiedä, mun mielestä ehkä niinku hyvin paistaa, että minkä takia Pep ei halua pitää jengissä, Pep on niin kontrollifriikki, niin tollaiset virheet, mitä se nyt on vaikka tehnyt, niin ei vaan Pepin pelikirjassa mene läpi, Barsa sen joutuu pitää, koska mihinkään muuhun parempaan ei ole fyrkka. Se on just näin. Sitten loppukauden keskikentä pohjalla pelannut, täällä se lukee mulla Flashcoressa puolustajissa vielä, mutta Andreas Kristas. Joo, kyllä Krisu saa ihan ehdottomasti 8,5 tästä kaudesta. Että se oli ehkä niin kuin taktisesta näkökulmasta tämän kauden merkittävin siirto, että se siirrettiin siihen pakon edessä hieman. Mutta kuitenkin siirrettiin siihen keskikentän pohjalle, että se vähän niin kuin pelasti kautta omalla tavalla, että se heitettiin keskikentän pohjalle, että ei se ideaali siinä ole, että se pelaa, mutta toisaalta sanotaan näin, että se oma pääty ei vuotanut enää niin pahasti kuin Kristensen siirtyi keskikentän juurikin näin, eli se oli yksi isoimpia menetyksiä, kun se valitettavasti Pariisissa otti korttitilin täyteen, eikä päässyt sitten avaamaan sitä tuiki tärkeää PSG-matsia himassa. Tai ei päässyt siis pelaamaan ollenkaan. Joo, mä heitän 8. Tai no heitetään 8,5. Se on tehnyt pari tärkeät maalia, tehnyt PSG vastaan maalia, teki klassikos maalia. Ja sen lisäksi vielä joutunut pelaamaan ei omalla paikallaan, niin annetaan 8,5. Sitten ensimmäinen nuorisotähti, Pauku Barsi. No ihan ehdottomasti 9,5. Kyllä toi meidän Pau on ollut tämän kauden sitten niinku yksi hienoimpia niinku tarinoita, että vaikka vasta vuodenvaihteessa pääs niinku loukkaantumisten johdosta pelaamaan, niin se on kyllä niinku osoittautunut ihan maagiseksi toppariksi, että osaa lukea peliä hyvin. Siinä tulee okei, välillä vielä tietenkin junnumaisia virheitä, se on ihan normaalia, mut sit se pelin avaustaito on niin jo nyt ihan niin kuin maailman luokkaa toppareissa, ja se on just semmoista, mitä Barcelonan kaltainen jengi tarvitsee. Et meillä pitää olla vähintään se toinen toppari, semmoinen, kuka osaa pelaa jalalla oikeasti hyvin ylöspäin, osaa löytää niitä vaikeita pieniä tiloja, mihin syöttää, sekä antaa sit sitä pidempää palloa tarvittaessa, että ihan ehdottomasti 9,5. Niin, mun mielestä se on aika kuvaavaa, että tavallaan kun alettiin miettiä, tai kun Barsa alkaa miettiä ensi kauden hankintoa, niin sen sieltä alettiin miettiä, että okei, Zubimendi, erittäin pallollinen keskikentän pohja, niin yhdeksi vaihtoehdoksi tuli Evertoni Onana, joka on sitten taas todella paljon fyysisempi pelaaja juurikin sen takia, että ehkä se keskikentän pohjan ei tarvitse avaa niin paljon, koska siellä on nyt Kubarsi, ketä pystyy sitä palloa levittämään. Mutta joo, ei mulla paljon lisättävää, annetaan 9,5 kanssa. Jonkun verran pelannut, ei ehkä niin paljon kuin nämä muut junut, mutta Hector Fort. Joo, mun mielestä on ollut pirtein niissä peleissä, mitä pelannut, että 242 minuuttia La Ligassa ja 5. matsissa tullut pelaamaan niin kuin, peliaikaa, ja mun mielestä jonkun pelin taisi aloittaakin, ja ihan niin kuin solidia hyvää suorittamista, että ei säkenöinyt, mutta ei myöskään niin kuin vuotanut omaa päähän, että solid 7,5 Fortille tästä kaudesta. Aina Fortille 8, mä oon sen verran mikä luopias, että pystyy antaa. Sitten, tämä pelaaja herättää paljon aina puhetta, Jules Koundé. Joo, mun mielestä ehkä niin kuin tämän meidän kaksijakoisen kauden niin kuin kaksijakoisin pelaaja. Kyllä. Tosi vaikeuksissa alkukaudesta, olin jo ihan, että no niin, että pitäisikö laittaa jo niin kuin hintalappu persiiseen ja myyntiin tammikuussa. Mutta sitten kun niin kuin salaman iskusta, niin rupesi taas sitten toimittaa tässä kevätkaudella paremmin. Että oli esimerkiksi niin kuin Champerissa ihan mahtava sekä Pariisi että Napoli vastaan. Et tosi vaikea niin kuin miettiä, että tosi niin kuin ailahteleva kaveri kyllä. Niin, ja se tavallaan, mikä mun mielestä oli jännä, että kun se siirrettiin topparin paikalta oikeaksi laitapakiksi, niin sitten se alkoi pelaa paremmin. Että se pelasi tavallaan niin kuin sillä oikean laitapakin paikalla paljon parempia matseja, mitä se sitten keskikentä pohjalle, topparina. Topparina se nyt koko ajan vähän pelkää, että mitä tapahtuu seuraavaksi, kun sitten taas oikealla, niin ei se edelleenkään ylöspäin ole
mikään supertaitava, mutta se on mennyt ihan helvetin paljon eteenpäin verrattuna siihen. Et ehkä niin kun tässä isoin kysymys mun mielestä on se, että miten Kunde itse haluaa jatkaa pelaamaan sitä oikeat laitapakkia vai mikä on se. Sitten taas jos miettii toppareet, niin toppareet alkaa olemaan Barsassa aika paljon, kun sieltä tulee Barsa B:stä tämä Faye, ketä on erittäin haluttu isojen jengien keskuudessa, niin Barsa varmaan pitää vähän miettiä, että mitä tuolle topparisektorille tehdään. Et joku sieltä varmaan pitää ensi kauden myydä, kun Erik Garciakin on kuitenkin Gironasta tulos lainalta takaisin. Mutta sitten... Joo. Mutta jos sanotaan vielä se arvosana Kundesta, niin aivan. Kyllä mä kasin annan. Annetaan kasi sen takia, että se on sopeutunut tuolle pelipaikalle kuitenkin niin hyvin. Että ei se, mä annan 7.5. Se topparipeli, se on se oma pelipaikka, se pelasi siitä aika epävarmasti kuitenkin. Okei, se epävarma kohta tuli sen loukkaantumisen jälkeen, mutta mä annan 7.5, ettei tämä nyt mene ihan niin kuin saatana toistemme mielistelyksi. Joo, kriittisyyttä pitää olla. Joo, Athletic Bilbaosta kesällä tullut Iñigo Martínez. Aika rikkonainen kausi kyllä ollut, ei ole hirveästi pelaa. Oli kyllä, ja 937 minuuttia 16 pelissä La Ligassa toistaiseksi pelannut. Mä tykkäsin Iñigosta silloin kun se tuli, että silläkin se vasuri oli kyllä niinku tarkkaa, sekin osasi. Niin hyvin Barsan tyylinen toppari taas varmasti sen takia myös jengin hankittu, että vähän Kubarsi sitten totta kai sitä paikkaa sitten tietenkin vei omilla näytöillään, mutta tämä on vaikea, koska ei tule mieleen mitään niin kuin suuria mokia kauden aikana, ihan semmoista solidia pelaamista, niin 7.5 Iñigolle tästä kaudesta. Oho, mä olen 7, sen takia, että sillä oli, no joo, en mä jaksa perusta, antaa olla, 7.5. Mennään keskikenttään. Mä en jaksa näitä ihan muutamia minuutteja käydä läpi, mutta mennään eka Gavi. Helvetin ikävä loukkaan tämmöinen. Mun mielestä niinku ton jengin sielu. Mä tiedän, että se on mun mielestä jotenkin hassu, kuinka paljon Gavi saa paskaa siitä omasta pelityylistä. Ja sitten mä en niinku ymmärrä ehkä sitä, miten niinku muiden joukkoiden fanit ei näe Gavin merkitystä. Okei, se ekan klassikon jälkeen jengi alkoi olla silleen, että okei, Gavi on oikeasti niinku kova. Mutta sit taas musta tuntuu, että se niinku unohtuu. Kun se nyt on ollut loukkaantuneena. Mutta joo, Gaville. Joo, aloitti kauden kyllä pirteästi ja on, niin kuin sanoit, niin joukkueen sielu siinä keskikentällä, että valitettavasti noi polvivammat on niin yleisiä fudiksessa ja Gavillakin se sitten koitu tämän kauden kohtaloksi, mutta se, mitä nyt nähtiin kaverilta tältä kaudelta, niin kyllä mä kasin Gaville tästä kaudesta. Joo, helppo. Mä antaisin jopa 8.5. Että se niinku 8.5 tai 9. Joo, ehkä ei voi 9 antaa sen takia, koska se ei sit pelannut niin paljon. Mutta 8.5 mun mielestä sanoo, että niissä peleissä, varsinkin silloin alkukaudessa, kun Pedri oli loukkaantuneen ja Gavi pelasi, niin se oli ylivoimaisesti ton jengen tärkein pelaaja. Gundogan ei ollut vielä täysin sopeutunut tuohon jengiin, se haki vähän omaa roolinsa. Gavi oli aivan mielettömän hyvä joka ikisessä matsissa, missä se pelasi. Joo, samaa mieltä kyllä. Että ehkä mikä muulta tiputti sitä arvosana oli just vähän se, että kausi jäi niin pahasti kesken. Just näin. Sitten seuraava pelaaja, Saksan polkukone. Mä luin tuosta jonkun uutisen muutama päivä sitten, että City kaipaa Gündoğania, että ne ei ole jotenkin löytänyt sille täysin paikkoon. Niin mikä arvosana sanat Gündoğania? Joo, no kyllä mä 9 Gundolle annan tästä kaudesta. Olin aivan täpinöissäni viime vuonna, kun Here We Go Gundon osalta tuli ja saatiin mies riveihin, että siis alku oli vähän niheetä ehkä se ekat kuukaudet oli vähän just niin kuin sanoit hakemista ja näin, mutta mitä pidemmälle tuo kausi eteni, niin kyllä siitä niin kuin näkee, että mun mielestä Gundoganista pitäisi niin kuin ihan suoraan tehdä nyt vielä kapteeni Barcelonassa tähän vaiheeseen, että Oho, onko näin? Joo, kyllä. Kyllä, eli Gavi on mun mielestä se seuraava, mutta ei vielä, että Gundogan olisi tähän just semmoinen sopiva. Et esim. Ne lausunnot, mitä tuli silloin sen ekan klassikotappion jälkeen, että jengistä ei niinku paistanut se, että jumalauta, että me hävittiin himassa Realille. Niin se niinku tavallaan se johtajuus, mikä sieltä tulee, ja se, niinku, mä vihaan tätä sanontoa, mutta voittamisen kulttuuri, mikä hänellä on kuitenkin nyt niinku tuolta Citystä mukana,
mukana tuoneena, niin, niin mun mielestä pitäisi tehdä kapteenia ehdottomasti ensi kaudella. Kyllä, ja sitten sit tavallaan niin kuin myös kommentit, mitä se antoi Araujosta, joka ehkä vähän niin kuin herätti närää Barsa-fanien ja pelaajinkin keskuudessa, mutta mun mielestä se oli ihan oikein, mitä se sanoi siitä Araujosta siitä punaisesta, että ehkä se tilante on voinut tota lukea eri lailla. Mutta joo, mielistellään ja ollaan samaa mieltä. Sitten, Fermin Lopes. Saanko mä aloittaa? Saat aloittaa, aina mennä vaan. Mä annan Ferminille 9. Ja syy on siinä, että Fermin on esimerkiksi La Ligassa tehnyt 5 maalia, sillä taitaa olla 8 maalia koko kauden yhteensä. Joo. Käytännössä se on ollut avauksessa, mä en edes tiedä kuinka harvassa pelissä se on ollut kuinka monta kertaa se on ollut avauksessa. Täällä on ollut, että Fermin on 4. korkein Barsan pelaaja La Ligassa. 10 starttia, 1128 minuuttia pelattu. Debyytti siis on 21-vuotias, menettiin myydä Puolaa 600 vai 800 000 viime kesän. Niin siinä mielessä niin mun mielestä ihan käsittämättömän hyvä kausi. Joo, kyllä. Nyt kun itse asiassa hyvä, kun perustelit ensin, koska itse olisin ollut vähän toisella linjoilla, mutta hyviä pointteja tuli äijältä sieltä, niin joo. Ei ole kyllä lisättävää, että itse antaisin ehkä 8 puakin arvosanaksi, mutta hyvä kausi on ollut kyllä Ferminiltä. Pedri. No meidän Pete. Me ollaan monta kertaa viestitelty Petestä ja mietitty, että niin kuin, kun on niin helvetin hyvä pelaaja, aivan niin kuin käsittämättömän hyvä pelaaja, mutta jos saat joka kaudella 2-4 kuukautta sivussa, niin kyllähän se rassa. Kyllä mä nyt Petrille kuitenkin 8 annan tästä kaudesta ja uskon, että ja toivon, että se loukkaantumissuma on nyt niin kuin historia ja saada äijä niin kuin oikeasti niin kuin 100% kunnossa taas ensi kaudella ja pystyy vetämään hyvän kauden. 8 tästä kaudesta, mutta odotukset on ihan pirusti korkeammalla. Ihan siis puhutaan mun mielestä ihan siis Iniesta Xavin tasoisesta niin kuin sitä tavallaan niin kuin potentiaalista, mikä kaverissa. Eli ihan täydet mahdollisuudet kyllä päästä niin kuin sinne legendatasolle. Ei ole Pedrin syy, että hän on loukkaantunut koko ajan, koska se on pelutettu pilalle, mutta sitten taas mun mielestä niin kuin, varmaan siellä, eihän me täällä nähdä miten te treenaa, mutta ehkä niin kuin menee Barsan piikkiin se, että miten pelaajien fysiikka rakennetaan. Ja melkein niin kuin jos miettii, että tässä nyt on loppukausi, aika merkityksettömiä pelejä jäljellä, niin mä mieluummin peluttaisin Pedrin minimit ja yrittäisin rakentaa sitä sen fysiikkaa. Okei, sillä on eurot vielä edes, mutta keskittyisin enemmänkin siihen, että niin kuin katseet ensi kauteen, pelutetaan vaikka 20-30 minaa per pelis, ihan turhaa laittaa sille 90 koko aikaa ja rakentaa se fysiikka niin, että se on ensi kaudella kunnossa. Mä annan Pedrille 8. Mennään nämä seuraavat 2 pelaajaa vähän nopeammin. Sergio Roberto ja Oriol Romeu. Roberto, ihan solid 7. Ihan mun mielestä niin kuin ok pelaamista. Sieltä täältä ja Romeu sit 4. Ihan suoraan 4. Ei tarvitse varmaan perustella. Joo, Roberto on ollut itse asiassa, mä aina parjaan kaveri aika paljon johtuen siitä, että se on ehkä niin kuin ollut tuon viimeisten kauden aikana, kun on ollut vaikeaa, niin on joutunut aivan liian iso rooli ja on joutunut pelaa oikeat laitapakkiin ja silloin se on näyttänyt aivan kaameelta. Mutta jos katsoo nyt vaikka minkälaisen passi saa tuon Napoli-pelissä, miten se yleensä on tärkeissä peleissä oikeasti aika hyvä, niin kyllä mä 7.5 annan. Ja Oriol Romeu, niin okei, ehkä laitettiin ihan liian iso. Ajateltiin ihan liian iso rooli, mutta ei tuosta 4.5 paljon korkeampaa voi antaa. Jep. Sitten mun mielestä yksi, niin kuin, mitäs voin olla, eniten puhuttavimmasta mielipiteet suuntaan tai toiseen, Frenkie de Jong. Joo, FDJ. Samaahan tuossa niin kuin valitettavasti on kuin Pedrissä, että niin kuin ihan huippuhyvä pelaaja, mutta kun loukkaantumisia on noin paljon ja jos tavallaan mietitään, että mistä sitä taloutta voisi sit kesällä ehkä vähän parantaa, niin olisi varmaan esimerkiksi toi Frenkin myyminen. Mutta en lähtisi kuitenkaan myymään Frenkkiä vielä tässä vaiheessa, että kun mä tästä kaudesta annan hänellekin 8 hyvää pelaamista, kun on ollut terveenä ja on kuitenkin niin kuin tuossa keskikentällä niin tärkeä palanen myös Barcelonaa, että en lähtisi missään nimessä myymään kyllä kaverin kesällä pois. Mä lähtisin sen takia, että
Me puhutaan tästä vielä tota, viimeinen topikki, mistä me puhutaan näiden arvosteluiden jälkeen, on tuleva kesä plus hankinnat ja myynnit. Jos mennään vähän siihen, mä myisin sen takia, että Frenkist saisi sen fyrkan, millä pystyisi rahoittaa kunnon keskikentäpohjaoston. Ja sen takia mä myisin sen. Ja sit jos me mietitään Frenkkiä, niin toi valitettavasti, mun mielestä se on valitettavaa sanoa, mä tykkään kaverista tosi paljon, mutta toi keskikenttä pärjää ilman Frenkkiä. Jos sulla on siellä Gündogan, Gavi, Pedri, sit sulle ostetaan kunnon keskikenttäpohja, niin mä veikkaan, että toi niin kun Varsa ei jää kaipaamaan Frenkkiden. Voi olla, että mä oon ihan helvetin väärä, mutta mä uskon, että jos ne saa kunnon keskikenttäpohjan, sanotaan nyt vaikka Zubimendi, jos ne sais ostettua sen tol fyrkan, niin mä uskon, että Barça ei jäisi. Et toi on vähän niin kuin sellainen, mä oon nähnyt monta kertaa, että on puhuttu Frenkistä sellaisen, että Frenkki on Barsalle vähän kuin sellaista luksusta, mikä on hyvä olla, kun sun joukkue on ihan tip-top. Mutta sitten kun se jengi ei ole tip-top, niin Frenkki on mun mielestä sellainen, kenet voisi myydä hyvin pois. Mutta mä annan Frenkille arvosanaksi 7,5 sen takia, että isoissa peleissä se ei ole ollut sillä tasolla, mitä pitäisi olla. Se ei pysty pelaamaan keskikentän pohjaa. Mihin se ostettiin? Okei, se on taas sitten, onko se Barcelonan syy vai Frenkin syy, että se ei ole siihen pystynyt. Mutta se tarjoaa tosi hyviä. Mä ihanen sitä, miten se pystyy omilla juoksullaan tavallaan juosta muutaman linjan läpi ja tarjoaa sen tilan. Mutta siltikään mun mielestä, jos Frenkki myydään, niin tekehän se pahaa. Mä niin kuin sanoin, tykkään tosi paljon, mutta mun mielestä niin kuin tossa pitää nyt priorisoida joukkuetta eikä yhtä pelaajaa. Joo, hyvät perustelut kyllä. Hyökkäys, Joao Felix. 7 annan tästä kaudesta Felixille. Parhaat pelit tuli kivasti tota, emoseuraa tikoa vastaan tällä kaudella. Et niissä peleissä kyllä niin kuin loistanut, tehnyt pari hienoa häkkiä niissä. Ja tota, on ollut muutenkin niin kuin aiheita paljon niin kuin saada tota, muutamia tolppalaikauksia tulee mieleen, mitkä on ollut tosi lähellä, että tota, niin kuin maalisarakkeessa voisi olla enemmänkin osumia tältä kaudelta. Et tota, hyvä, solid ollut kyllä Felix tällä kaudella. Joo, 7. Täytyy sanoa, että kyllä mä odotin enemmän. Potentiaali on paljon enemmän. Vaeltelee liikaa varjojen mailla välillä. Välillä tekee uskomattomia suorituksia, uskomattomia maaleja. Jos se saisi tasaisuuden pidettyä, niin siinä olisi Barsalle left wingi seuraavaksi 7-5 vuodeksi. Mutta mä vähän pahoin pelkään, että kyllä mä lähtisin sen lainaa uusiin, mutta en mä yrittäisi ostaa sitä. No käydään niitä läpi tuossa tarkemmin sitten vielä näiden arviointien jälkeen. Joo. Lewandowski, tosi kaksijakoinen kaus. No se on ehkä sitten niin kuin Kunden ohella se kaksijakoisin kaveri tältä kaudelta, että se oli aivan kamalaa ja siis aivan hirveetä se syyskausi. Että niin kuin ei osunut, ei mistään, ja niin tästäkin pelaajasta ollaan muutamat R-viestit laiteltu puoli jos toisin. Ja tota, mutta sitten kun Salaman iskusta hänki sitten niin kuin alkoi toimittaa ja rupesi tekemään niin kuin tärkeitä maaleja, rupesi näyttää taas niin kuin Lewandowskilta sitten tota, tämän 2024 vuoden puolella. Että tota, kyllä mä sitten loppujen lopuksi 7,5 mä Levalle annan tästä kaudesta, että toki niin kuin odotukset oli korkealla viime kausi, kun oli niin nappikausi hänelle, niin odotukset oli toki korkeammalla, mutta hyvin koko sittensä siitä hirveästä alkukaudesta. Joo, siis se alkukausi oli niin hirveät paskaa, että siis mä meinasin niin kuin itse lähteä Barcelonaan ja laittaa sille passiin leima jonnekin muualle, mutta tota, niin kuin sanoit, on koonnut hyvin itsensä, mutta onko sit enää se vaadittava, mitä Barcelona tarvii. Se on ehkä parasta, mitä tällä hetkellä tuossa taloustilanteessa voi saada, mutta tota, heitetään kans, no mä heitän 7. Se, niin kun, se on ollut loppukaudella ihan hyvä, se on tehnyt maaleja, mutta sitten taas toi peli ja toi tulokset ja toi tilanne voisi olla aika paljon erilainen, jos tota Lewandowski olisi pystynyt ottaa tota reppuselkää tota jengiä niin kuin aikaisemmalla kaudella, et sen takia 7. No. Sitten on myös yksi aika controversial pelaaja, Rafinha. Välillä saat maailman paras ja välillä saat maailman paskin. Kyllä, juurikin näin. Nyt toki tuoremmassa muistissa on upeat esitykset sekä himassa että vieraissa PSG:tä vastaan ja oli kentän paras pelaaja varsinkin Pariisissa. Mutta tota, sit on niitä hetkiä, kun ei osu edes niin kuin saatana ladonsa. On kyllä tota, niin se on silleen, että se ei osu ladon seinään, vaikka se seisoisi siellä ladon sisällä.
Niin, just näin. Joo, ja välillä sitten muutkin ratkaisut on kentällä aika ihmeellisiä, että Teiska tulee Rafinhalle multa tästä kaudesta, että tosi hyviä suorituksia, mutta sitten aivan hirveitä suorituksia myös siellä. Että on semmoisia kympin pelejä, on semmoisia nelosen pelejä, ja tasapainoisuutta pitäisi löytyä tuohon tekemiseen. Mä annan vähän paremman arvosanan sen takia, että mä arvostan pelaajia, jotka nousee vaativalla hetkellä ratkaisuhetkillä esiin. Mun mielestä Rafinha on nyt osoittanut sen, että silloin kun on painetta, niin silloin se pelaa paremmin, joten mä annan 7. Mä mietin jopa, että olisiko pitänyt antaa 8, mutta ehkä se nyt on liikaa. Annetaan 7.5. Sitten Shark, Ferran Torres. No oli sitten, otti kyllä niin kuin tavallaan sen, tai käytti mahdollisuuden silloin syyskaudella varsinkin hyväkseen, kun Leva oli aivan täysin käyttökelvoton pelaaja, niin silloin kyllä teki hienoja maaleja tsemppärissä ja liigassa, ja vaikutti jo siltä, että okei, nyt tämä niin kuin lähtee. Mutta sitten kun rupes sitten tavallaan oletusavarin. Tuli loukkaantuminen, mikä myös vaikutti kyllä, mun mielestä aika kyllä, paljon. Toki, mutta niin kuin, kyllä mä 8 Torresille annan tästä kaudesta. Sen verran hyvin se tuli sitten porteista ulos niin sanotusti, että hyvä räväkkä aloitus, että harmillisesti niin kuin sanoit, niin loukkaantui sitten, mutta lupaava kaveri kyllä. Tämä muuten käy aika järkinsä, kun me annetaan jengille 7 ja 8 tässä koko ajan, me annetaan joukkueelle arvosanaksi 6, ei se haittaa. Mä annan Ferranille 7.5. En ja sun perusteet oli siinä, en jaksa perustella enempää. No, Vito Roque mun mielestä ei tarvitse miettiä se. Ei tarvitse silloin, vielä. Niin vähän ainoa, minuutteja. Ainoa, mikä ihmetyttää, että miten ei tule niin kuin enempää minuutteja. Se on totta, ja se, mä veikkaan, että se on joku juttu Xavin kanssa. Mä en tiedä, onko Xavi sitten, se ei ole välttämättä halunnut sitä, mutta me voidaan puhua, että nois jutellaan kohta siirroissa. Viimeisen pelaajan jälkeen Lamine Yamal, mä antaisin kaverille, en tiedä, en 10, mutta mä annan 9.5, sama kuin Kubarsille, että ihan mieletön tulokaskausi, joutunut aivan liian isoon rooliin, varsinkin tämän niin kuin joulun jälkeen, niin pitänyt pilkkanaan puolustuslinjoja. Sitten kun se saa sen napsun, että se tavallaan, nythän se on osunut aika paljon rimoihin, niin se, kun saa sen vetoa muutaman sentin vasemmalle tai oikealle tai alaspäin, niin toista tulee ihan sairas pelaaja. Kyllä. Joo, että ainoa, mikä nyt niin kuin on vaara tämän Yamalin kanssa, on se, että kunhan ei ylipeluuteta sitä, että ei käy niin kuin Fatille, että ei käy niin kuin Gaville, että ei oikeasti käy niin kuin Pedrille, että se on se ainoa, mikä mua tässä huolettaa tässä kaverissa, että sitä ei osata nyt säännöstellä. Okei, onneksi Xavin puheet on ollut koko ajan sitä, että pitää sen mielessä, että hän on junnu on sitten ottanut, vaikka ollut ihan tykkipelejä, niin sitten seuraavan pelin on aloittanut penkiltä ja pelannut vähän, mikä on tosi tärkeää. Mutta joo, 9.5 multakin. Mitä? Eihän toi nyt pilkku ollut. Tämähän on täys farssi. Siinä on pelaajat käyty one by one, ei käyty outfitti one by one, vaan käytiin tällä kertaa pelaajien arvosanat one by one. Niin kuin me sanottiin, että eipä tuossa nyt paljon helvettiinkään järkeä ole, että annetaan 7 jengille ja 6 jengille, tai pelaajille ja sitten 6 koko jengille, mutta ei sillä niin väliä. Siinä ehkä kuitenkin, kun tavallaan ne arvosana joukkueelle perustuu sen menestyksen kautta, ja sitten yksittäiset pelaajat, mitkä toki on tyypeitä siihen, että minkälaista menestystä joukkue nauttii, niin tavallaan, että kun sieltä ei kuitenkaan semmoista yksittäistä pelaajaa kautta niin kuin syytä ole siihen, että se valitettava pari tilannetta, mistä me menetettiin mahdollisuus esimerkiksi voittaa sen, niin sen takia se mun mielestä se joukkueen arvosana on huonompi kuin mitä sitten yksittäisten pelaajien. I totally agree. Mutta mennäänpä hän siirtoihin. Ensi kesä on erittäin merkityksellinen ja erittäin tärkeä, niin kuin mä oon tässä podcastissa monta kertaa viljellyt termiä, erittäin mielenkiintoinen. Niin mitä sä tekisit tuolle kokoonpanolle tällä hetkellä? Ketä sä hankkisit, kenet sä myisit, mitä pelipaikkaa pitäisi vahvistaa vieneen? No mä hankkisin ehkä vähän yllättäen Mark-Andre Ter Stegenille oikeasti kirittäjä.
Et se on, mistä mä lähtisin nyt liikkeelle. Et vaikka Mats tulee totta kai jatkaa meidän niin kun ykkösenä ensi kaudella, niin kun tuossa jo käytinkin läpi, niin Peniasta ei ole semmoiseksi kirittäjäksi. Mä lähtisin siitä, että semmoinen mitat täyttävä backup-veskari hommattaisi sitten hoitaa kapin pelejä ja antaa oikeasti sitä vähän painetta Ter Stegenille, että täältä tullaan. Mitä muut mä lähtisin, niin ihan ehdottomasti pelaajia, ketkä hiuksista hemmettiin, niin on Marcos Alonso ja Romeu nyt tästä niin kuin suorilta käsin voi katsoa, että heistä päästäisiin kyllä irti ja sitten se on se tärkein pelipaikka tällä hetkellä se CDM meillä. Et siihen pitää löytää niinku oikeasti sitten tekijä, että on pyöritelty Zubimendi, on Kimihiä ollut tarjolla, että siihen pitää löytää ehdottomasti sitten mitat täyttävä kaveri. Mitä muuta mä lähtisin, niin ehkä ihan hirveästi wingereitäkin meillä on sen verran, että mä jatkaisin siis molempien Joaiden kanssa, jatkaisin kyllä, on se sitten lainadille tai pysyvällä lapulla, niin koittaisin saada molemmat jatkaa jengissä. Et mun mielestä tässä vaiheessa ei pitäisi lähteä liikaa taas hajottaa tota jengiä tai niinku uudistaa tota jengiä just siitä syystä, että Xavi kuitenkin coachina on vielä sen verran kokematon, että sillä on se luotto tohon jengiin nytten, niin ei lähtisi liikaa sitä sitten niinku tavallaan muuttaa suuntaan tai toiseen, on mun mielestä tärkeää tässä vaiheessa. Mitä sä oot itse mieltä? Niin, siis, no jos mä tässä nyt käyn näitä viime aikojen, saman tien käytännössä kun Barsalla vähän niin kuin kausi loppu, niin huhut lähti sitten taas saman tien liikkeelle. Tällä hetkellä niin Barcelonan suurimmat suunnitelmat ensi kaudella on löytää huippu keskikentän pohja, kärkipelaajalle paikko, mikä mun mielestä on kummallinen siinä mielessä, että Roque on siellä ja Lewandowski pystyy suorittamaan. Vasen laitapakki ja vasen vingeri. Ja sitten jos me mietitään niin kuin ihan pelaajakohtaisesti, niin tällä hetkellä Guido Fernandes on ilmeisesti tulossa paikkaa Romeon, eli Romeo myydään ja Guido Fernandes tulee tilalle. Ja se ei ole se top CDM, ketä Barsan hankkimassa, vaan siihen Barcelona tällä hetkellä Xavin pikki on Kimi. Ja siinä kohtaa mun mielestä mennään perseelle puuhun taas, koska tällä hetkellä ollaan Frenkie de Jongin miettimässä, että sitä myydään. Kimi on aika samanlainen pelaaja kuin Frenkie de Jong, mutta 4 vai 5 vuotta vanhempi. Elikkä Kimi ei pysty pelaa keskikentän pohjaa. Jos me katsotaan, miten se pelasi Champions, niin nyt männäviikolla, niin mun mielestä se pelasi oikeat laitapäkkiä Rellu vastaan. Niin jos se keskikentän pohja olisi Kimihin oikea pelipaikka, niin minkä vitun takia Bayern ei peluttaisi sitä siellä? Joo, kyllähän se paljon pelasi niin kuin myös tai siellähän se on niin kuin uransa aloittanut. Niin, eikö se lähtenyt niin, että Pep muutti hänen pelipaikkansa keskikentälle, mutta kyllä. Sielläkään se ei ole keskikentän, eli tarkoittaa sitä, että Kimi ei pysty pelaamaan yksin keskikentäpohjaan, ja nyt tuohon tarvitsisi sellaisen pelaajan, joka pystyy pelaamaan yksin keskikentäpohjaan, koska Barcelonan pelifilosofia perustuu 3 keskikenttäpelaajaa. Keskikentän pohja ja 2 hyökkäävämpää keskikenttää. Jos me nyt mietitään, siinä on Gundo Pedri keskikentäpohja, siinä on Gavi Pedri keskikentäpohja, että nyt me tullaan taas tilanteeseen, että myydään yksi ja ostetaan toinen tilalle, joka sekään ei sopiudu, niin mä en ihan täysin ymmärrä. Sitten toinen, joo, mikä on, niin left wingeriksi ollaan miettimässä Dani Olmoa, mikä on mun mielestä ihan vittu käsittämätön. Siis se on täysin käsittämätön juttu, jos se lähdetään hankkiin, varsinkin kun mä jostain luin, että hintalappu olisi 60 miljoonaa. Niin, et mietitään tällä hetkellä nyt sitä, että Zubimendin siirtopykälä on tällä, ulosostoklausuli on 60 miljoonaa, ja siihen on ilmeisesti liian kallis. Mutta sitten sä pystyt käyttämään 60 miljoonaa Dani Olmoa. Joka on täysin kopio käytännössä Ferran Torres. Kyllä, tai Joao Felixissä. Sä oot tavallaan niinku heinän kahden risteytys, ja sä oot niinku katsoa Dani Olmoa vaikka Relluun vastaan. Se pelasi hyvin, mutta se ei osu maali. Se on ihan kuin Ferran. Se ei osu maalipuiden väliin. Niin nyt Barsa on maksamassa 60 miljoonaa vasemmasta hyökkääjästä, jota ei edes tarvita niin paljon, onko sä tarvisit se siihen keskikentän pohjalle, mutta sieltä sä et ole valmis maksaa sitten 60 miljoonaa, niin herättää kysymyksiä, että mitä helvettiä nyt sitten on taas tapahtumassa. Joo, kyllä toi vähän kyllä huolettaa nämä tämän hetken uutiset kyllä, että toki huhuasteella vielä kaikki, mutta totta kai. Mitä mieltä sä oot, mitä sä tekisit Ansu Fatille? Se on paha.
Se on paha rasti, kun mä niin ihastuin siihen perkele, kun se silloin ihan lapsena vielä rupes toimittaa tsemppärissä ja näin, niin mä antaisin vielä kyllä mahiksen. Barsassa. Mä antaisin Barsassa vielä niin kuin kauden mahiksen, että koska se myyntiarvo tällä hetkellähän se ei ole mitään. Se pelaa Brightonissa 10 minuuttia maksimissaan per peli, ei saa mitään aikaa. Et mä antaisin sille vielä kauden chanssin ja antaisin kunnon chanssin, ja jos ei, niin sitten ihan vaihtorahoina pois sitten kesällä 2025, joo. Eli vuoden verran antaisin vielä mahista. No, mutta sitten toisaalta, jos miettii tolleen, niin joo, mä lähtökohtaisesti lähtisin sen lainaa uudelleen. En ehkä Brightonia, vaan mä yrittäisin sen lainaa tyyli Gironaa, Gironakin tällä kaudella, niin nähtiin, että Pablo Torre, joka laitettiin siinä, ajateltiin, että Barça tulee saamaan, tai että se tulee saamaan paljon minuutteja, no se ei ole saanut, kun Girona on pelannut. Ehkä mä yrittäisin sen johonkin niin kuin sellaiseen jengiin, missä olisi tyyli avarikamaa joka pelissä, ja sitten katsoo silloin 2025 kesällä, että otetaanko se itselleen vai myydäänkö se eteenpäin. No joo. Sitten tavallaan, jos sen ottaisi, niin sitten alkaa taas ole laituretiika, mutta toi on erittäin kinkkinen kysymys. Mites sitten Erik Garcia? Pelannut erittäin hyvän kauden Gironassa tällä kaudella. On pelannut, joo, on itse asiassa jonkin verran matsejakin Erkiltä nähnyt tällä kaudella, mutta meillä on niin paljon nyt tunkuu sinne toppariosastolle, että jos Girona hänet haluaa ja me siitä se 15-20 milliä, mitä jossain puhuissa on nähnyt, että saataisiin, niin kyllä myisin pois. Sama. Ja sitten Barcelonalla on myös yhdistetty Gironan Alex Garcia, jonkakaan on jonkunnäköinen esisopimus mahdollisesti tehty, niin siinähän voisi olla jonkunnäköinen swappi Alex Garcia. Onko se Alex Garcia? Erik Garcia. No, whatever, mikä olikaan. Niin kuitenkin rahaa ja Erik Garcia ja vaihdos siihen, niin voisi olla jokona. Mutta on tosi kriittinen kesä myös, jos miettii, että Laportan lähtee, onko se nyt neljäs vai viides kausi presidentti, ja sitten sen jälkeisellä kaudella on taas pressavaalit tulos, niin nyt pitäisi sitten tehdä melkein jonkunnäköinen tulos, että silloin taitaa olla 2 vuotta vielä jäljellä oma niin kuin vaalikauttaan ennen kuin tulee uudet vaalit. Et mä veikkaan, että se, niin kuin sä puhuttiin tuossa alussa, nyt mennään Xavilla ja sitten yritetään tehdä statement vikalle kaudelle ja sitten katsotaan, mihin se riittää. Just näin. Mutta hei, tämä jakso alkaa vetellä loppuja. Kiitos teikäläiselle. Tässä on aika hyvin perattu Barsan kausi. Varmaan molemmat voidaan olla sitä mieltä, että pelkkää paskaa jäi käteen muutamaa pelaajan niin kuin suorituksia lukuun ottamatta ja ensi kaudella sitten parempaa. Siinä on hyvä yhteenveto, joo, että odottaa nyt. Onneksi ei nyt, se on ihan kiva, että saa nyt hetken hengähtää tästä Barcelonan touhusta. Että on tämä ollut aika taas tunteiden vuoristorataa tämä kausi, kun itsekin niin tunteella aina näitä pelejä katsoo ja elää mukana. Ja sitten kun se iskee taas paskatuulettimeen, niin on siitä on vaikea päästä aina yli. Et välillä miettii, että olisi ollut helpompaa, että ei olisi ikinä mummo tuonut sitä kittiä sieltä kaupunulta. Mutta on tuossa ollut kuitenkin niin myös noita niin kuin huippuvuosia, että aina voi sitten katsoa sitä ihanaa kuvaa, missä muun kaveri suutelee sitä World Cup-pokaalia ja tulee taas hyvän. Just näin, on tässä muutama treble. Huonomminkin asiat, jos esimerkiksi kannattaisi Manchester Unitedia. Niin... No se on juurikin näin, että terveisiä vaan hyvälle ystävälleni Heikille, kuka sitä jengiä kannattaa yhtä intohimoisesti kuin teikäläisten liigaviisas. Niin aina pitää muistaa, että voi mennä myös huonommin. No se on juurikin näin. Onneksi joo. Ei ole Manu. Mutta hei, paljon kiitoksia sulle. Kiitti, että olit vierana. Ja menkähän kaikki ottaa Instagramista SkyJ-seurantaa. Siellä on erittäin hyvää sisältöä. Menähän sunkaan viimeistään rankkaiden MM-kilpailussa. Silloin hoidetaan. Ajattelen, meistä tulee todennäköisesti yhtä kuuluisia kuin Messi. Maailman mestaruus. Niinpä. Molemmilla on sitten yksi MMP. Aika just hieno. Just näin. Päästään, no ihan Timo Jutilan rinnalle ei vielä päästä, mutta sillä on niitä muutama. Mutta ei muuta kuin kaikille kuuntelijoille kiitos tästä viikosta. Palataan ensi viikolla normaali rytmi, jos käydään taas matseja läpi. Siellä Tsemppärissä ekat osaottelut on käyty ja tokat osaottelut pelataan tänään ja huomenna. Ja muistakaa katsoa jalkapalloa. Moikka mun puolesta. Moro. Varsin.